Ja siinä se on. Suomen pohjoisin lihatiski. Tämän pohjoisemmaksi et enää pääse ostoksille. Nyt täytyy katsoa, että saisiko tää broilerin jämän kypsennettynä. Se olisi ihan kiva. Ei sulla broilerin koipea siinä olisi kypsänä. Ei. Sitä ei ole. Mitä se olisi halpaa ja hyvää? Heti suuhun laitettavaa. Tätähän ne kaikki syy. Mitähän tommonen yksi palanen mahtaisi maksaa? Kilohinta on tuossa. No pistä yksi tollanen. Vähän kalliita kuulostaa, mutta nyt kun kerran ollaan Suomen pohjoisimmilla lihatiskillä, niin kai se on pakko siitä maistella sitten. Että. Mites tämän pohjoisemmaksi ei enää pääse? Niin. Eli ei paljon pääse. Ei. Tää on samalla, taitaa olla Suomen pohjoisin K-kauppa. Kyllä. Niin, täältä muuten tulee plussapisteitäkin, että silleen. Minkälainen hinta siihen tulee? Ei siihen paljon tule, eihän toi paina kuin 242 grammaa. Meinasin mennä Norjan puolelle syömään sen. Kiitos paljon. Tää on nyt ostettu Suomen pohjoisimmasta. Pitäisköhän ottaa mun oikeastaan ottaa purkki maitoa? Mistähän mä ne löy... Maito löytyy tuolta. Täältä päin löytyy maito. Otetaan maitoa kyytipojaksi, että jaksetaan syödä tää. Tämä näin, tossahan sitä on. Otetaan ihan kunnon maitoa ja... Sit lähdetään Norjan puolelle aterioimaan tätä herkkuateriaa. Ja näin poispäin. Tosiaan tämän pohjoisemmaksi ei enää pääse, että tää on nyt sitten pohjoisinta paikkaa ainakin asioida K-kaupassa ja lihatiskillä, että sellainen tapaus. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.